Sarjasta Miel Tsehti 3. Sinisessä Antero Stenberg, Tikkurilla Jyrokat, valkoisessa Ollu Virta, Lontaa Jyrokat. Joona Näkki, Orimattila Juroseura valmistautuu. Sovelluttu miehet 73, sinisessä Markus Vainio, Raisio Rytti, valkoisessa Mikko Kallio, Juroseura. Ja matolla 3, voittajalle 6-kutosissa, Tampereen Judon Tomi Heikkinen, 1-0. Ja tuomareille tiedoksi, joukkuekilpailussa ottelu ei saa alkaa ennen kuin on kuulutettu, ketkä ottelevat. Ja matolle 3 ottelemaan 7-3, sinisessä Joen Javaran Jarno Martikainen, valkoisessa Tampereen Judon Kalle Teimala. Hyvä Kalle! Hyvä Tomi! Mie 81, sinisessä Toni Rennola, Kamitsa, Juha-Pekka Rissanen, Satuka. Siis tatamille 1 ottelemaan sinisissä Markus Vainio, Raisio Ryhti, valkoisessa Mikko Kallio, Udossi. Oh!
tuntuu, että se on aika jokainen paikka. Maatolla kaksi voittajana valkoisessa märskyn ja Alli alle 90-sissä kaksi.